Tervetuloa Molemmat puolet podcastiin. Mä oon Sean Hopkins, ammattikoripalloilija, joka yksinkertaisti kaiken ja maksimoi oman potentiaalinsa sitä kautta. Ja nyt mä haluan auttaa sua tekemään sama. Täällä puhutaan henkisen puolen merkityksestä urheiluun ja arkeen, ja mä haluan kertoa sen mun tarinoiden ja oivalluksien kautta. Tämän päivän jakso on tosi merkittävä mulle. Tämä voi olla sellainen jakso, jonka sä kuuntelet useampaan kertaan. Tästä varmasti saat paljon irti. Ja mä oon itse ainakin saanut tästä sisällöstä tosi paljon apua omalle uralle ja elämään. Mä käyn tässä jaksossa läpi yhden todella koskettavan päiväkirjamerkinnän mun omasta päiväkirjasta. Ja se on viime vuodelta 2024, jossa mä kerron ja prosessoin ja reflektoin mun viime kautta, jossa mä kävin tosi pohjalla. Ja siis elämässäni ehkä siis pohjimmillani. Ja tää päiväkirjamerkintä periaatteessa kiteyttää koko sen kokonaisuuden, minkä takia mulla on podcasti ja minkä takia mä teen tätä podcastia ja tätä jaksoa itse asiassa tällä hetkellä. Eli voisi sanoa, että tässä on podcastin alku syy. Ja mä oon pitkään pohtinut, että miten mä kerron tämän mun tarinan, miten mä kävin pohjalla ja mitä mä oon löytänyt ja oivaltanut. Koska musta tuntuu, että tää on ollut vähän tää mun uudelleenbrändäys sosiaalisessa mediassa, josta mä en myöskään ole kertonut, mutta eiköhän sillekin jakso löydy. Mutta se on ollut vaan semmoista tyhjää uskottelua, jolle ei ole oikein sellaista mitään kontekstia. Ja mä toivon, että tämä toimii myöskin semmoisena esimerkkitapauksena, että mitä mulle on käynyt ja toivottavasti sä voit samaistua omalla soveltamallasi tavalla mun tarinaa ja oivalluksiin. Mun halu auttaa ei ole vaan tyhjää motivointia ilman kontekstia, vaan tää on mun tarina. Mutta ennen kuin mennään tuohon päiväkirjamerkintään, mä haluan käydä mun molemmat puolet läpi. Mun fyysinen fiilis on tosi kevyt. Mulla on kevyt olo mun kropassa. Ja se on sen takia, että mä oon vihdoin päässyt tähän tilanteeseen, missä mä olen nyt. Eli mä olen kertomassa omaa tarinaani, alkusyntyä, minkä takia mulla on podcasti. Tosi koskettava tarina ja mä oon nyt vihdoin tässä tilanteessa kertomassa sitä. Mun kamerani pyörii ja mikki on päällä, toivottavasti. Ja mun psyykkinen fiilis on... mä itse asiassa mietin tätä psyykkinen fiilis arjessa tässä nyt about viikon sisään on ollut just sellainen, että mulla on aika viekas olo. Mulla on siis sellainen pieni pilke silmäkulmassa, koska mä koen, että kyllä mä tiedän, että säkin tiedät tämän, että kun sä aloitat jotain, niin se alkumotivaatio pitää sen tosi freshinä. Sun on helppo aloittaa jotain ja sitten tehdä sitä hetken aikaa silleen koko sydämellä. Ja motivaatio toimii vaan bensana siihen. Ja kaikki on helppoa, kaikki on soljuvaa, kaikki on tosi easy. Sulla riittää ideoita, saat vähän vinkkejä. Ja se on vaan niinku semmoista easy going. Mut sit, kun se motivaatio loppuu, ulkona on pimeä, märkää, kroppaan sattuu, lihaksiin sattuu, nukuit huonosti, kaiken maailman tekosyyt. Mut sit kun tää loppuu, tää bensa, niin mä koen, että sit vasta se duuni alkaa, sit se työ alkaa, sit se elämä vasta alkaa. Ja se projekti siinä kehityksessä, mitä sä ikinä teetkään, niin sit se vasta alkaa. Ja sen takia mulla on viekas olo psyykkisesti, koska musta tuntuu, että nyt se duuni mun kohdalla alkaa.
että kun on saanut sen, jopa vähän yrittänyt saada sen motivaation pois, sen motivaation tehdä, kehittyä tietyissä asioissa, saanut sen pois, niin nyt on se fiilis, että nyt se duuni vasta alkaa. Ja siinä on sulle haaste seuraavaan viikkoon, että haasta itseäsi tuntemaan tai yrittämään tuntea näin. Että kun se motivaatio on loppu, niin haasta itseäsi, että nyt se vasta alkaa, koska motivaation kanssa on helppo tehdä mitä vaan. Sitten mennään mun päiväkirjamerkintään, joka on viime vuoden marraskuulta. Ja tosiaan mä reflektoin tässä mun viime kautta. Ja tämän päiväkirjamerkinnän jälkeen me voidaan vähän pureskella, että mitä juuri luettiin. Ja sitten mä oon kirjoittanut itselleni pari kysymystä tämän läpilukeessa monta kertaa. Kirjoitin itselleni muutaman kysymyksen siihen liittyen ja mä oon pyrkinyt olemaan vastaamatta näihin kysymyksiin ennen tätä hetkeä, mutta mä yritin saada niistä hyviä kysymyksiä, johon mä voisin vastaa vähän laajemmin. Mennään päiväkirjamerkintään. Marraskuu. Löysin filosofian vuonna 2024 maalis-huhtikuussa, kun playoffit lähenivät Karhubasketin koripallokautta. Kausi oli todella vaikea, jossa kulminoitui oma harjoittelemattomuus, polvivaivat ja ego. Vika oli aina muualla. En ollut ikinä treenannut kunnolla ja kovaa. Varsinkaan omalla ajalla. Kauden tullen ekstra heitot ja työ oli pientä napsuttelua. Ei kehittävää. Isoin muutos alkoi mietelauseesta Preparation is confidence. Valmistautuminen luo itseluottamusta. Tähän päivään mennessä itseluottamus ja valmistautuminen olivat niin kaukana toisistaan omassa mielessä, etten missään nimessä osannut yhdistää näitä kahta. Kunnes tämän luettuani alkoi valmistautuminen ja oman filosofian muodostaminen. Samaan aikaan valmennusjohto teki päätöksen pudotuspelien kesken, että tiputtavat minut atleettisen veteraaniheittäjän pois rotaatiosta. Mitä syvemmälle kuoppaan sitä joutuu, sitä enemmän on kipuamista. Mutta se salaisuus tässä on, että siitä kipuamisesta pitää nauttia. Tähdet olivat oikeilla kohdilla ja valmistautumiseni bensana toimi rotaatiosta tiputus kirkkaiden valojen edessä. Vietin aikaa rutkasti harjoituskentällä, ennakkoluulottomasti ja kenestäkään välittämättä. Tein harjoituksia ja heittoja, joita en ikinä heittäisi pelissä, mutta päällimmäisenä mielessäni oli olla valmiina. Valmistauduin jokaista heittoa ja pallon käsittelytilannetta varten. Tällöin opin matkani ehkä tärkeimmän arvon. Matkasta nauttimisen. Valmistautumisesta nauttimisen. Kauden päätös oli jo muokattu positiiviseksi valmistautumisesta nauttimisella. Päivien edetessä huomasin olevani itsevarmempi askel askeleelta. Ja tämä itsevarmuus ei ollut tyhjää uskottelua, vaan täyttä luottoa omaan harjoitteluuni. Tässä oli jo toinen iso käännekohta elämässäni, jossa huomasin itseni löytävän oman pitkään etsinnässä olleen identiteettini. Sen myöntäminen itselleni oli todella vaikeaa, koska ainahan mä olen tiennyt, kuka mä olen. Se hassun hauska kiltti poika, joka ei koskaan tuo fiilistä alas ja aina kuuntelee, ei väitä vastaan, ei tuo omia mielipiteitään esille, ettei kukaan suuttuisi tai tuntisi oloaan epämukavaksi. Se poika, joka on aina vähän pehmeä, ei tappele vastaan, ettei sitä toista sattuisi, jos puristankin liian kovaa. Se poika, jota valmentajat kontrolloivat ja yrittävät saada vuorotellen suuttumaan, jotta potentiaalini kukkisi. Myönnettyäni, löytäneeni, kadossa olleen identiteettini, elämä alkoi tuoda arvoja ja selkeyttä. Kuuntelin enemmän kuin puhuin.
Löysin hiljaisuudesta paljon oppia. Oppia itsestäni ja mitä haluaisin sanoa ja mitä olisin sanonut ennen tätä päivää. Löysin myös paljon asioita muista, omasta kaveripiiristäni nyt ja myös nuoruudestani. Asiat alkoivat selvetä ja loksahdella paikoilleen. Ongelmani alkoivat saada syyn, ja syylle on helpompi löytää ratkaisu kuin tiedottomalla. Minua on aina viety kuin litran mittaa. Kiltti poika on ollut identiteettini, jota olen kantanut jopa ylpeydellä. Helposti mukautuva poika, johon suuremman auktoriteetin on ollut vaikea luottaa. Älä ikinä luota kilttiin poikaan. Et sinäkään luottaisi. Et tiedä, kuinka paha kilttipoika osaa olla. Luota ihmiseen, joka kohtelee muita liian rehellisesti. Luota ihmiseen, joka kertoo, miten asiat on, mutta asiallisesti. Luota ihmiseen, joka on hieman ilkeämpi, tai paremminkin. Luota ihmiseen, joka on ilkeä sisimmiltään, mutta kontrolloi sen. Iso sana tässä on kontrolli. Ilkeän ihmisen ilkeys on lasivitriinissä ja näytillä. Me tiedämme, kuinka ilkeä tämä ihminen pystyy olemaan, mutta hän pystyy sen kontrolloimaan. Kilttipoika antaa esiripun, joka on kivan värinen, mutta sen takaa löytyy paljon pahaa. Vaikka tämä paha ei olisi pahempi kuin ilkeän ihmisen ilkeys, tämän heikko kohta on tietämättömyys, ja tietämättömyys johtaa epäluotettavuuteen. Palataan takaisin playoffeihin 2024, kun valmistautuminen petasi jo hyvän loppukauden. Itsevarmuuteni, valmistautumiseni ja kiltistä pojasta irti päästänyt kukkiva rehellisyyteni alkoi valaista tietä kauden loppua kohti. Valmennusjohto näki tämän ja päätti antaa mahdollisuuden tuoda tämä uudelleen syntynyt veteraani takaisin rotaatioon. Pelini helpottui valmistautumisen myötä ja ansaitsin paikkani rotaatiossa myös pelikentän puolella. Henkilökohtainen kauteni päättyi siis unelmien veroisesti. Tässä kolmas käännekohta elämässäni, jossa huomasin unelmien toteutumisen olevan monen nurkan takana, mutta nurkkien taakse et pääse kurkistamaan, ellet itse muuta asioita, mitä teet päivittäin. Mikään ei muutu, ellei mikään muutu. Henkinen puoli. Vaikka muutokseni vaikuttaa fyysiseltä muutokselta tai harjoittelun kasvulta, se oli paljon muuta kuin tätä. Itse harjoittelun ja valmistautumisen merkitys prosentteina itselleni oli enintään 20%. Loput 80% tai enemmänkin kuuluu henkiselle kasvamiselle ja muutokselle. Ensimmäinen päiväkirjamerkintäni muutoksen partaalla tapahtui huhtikuussa 21. päivä, jolloin jaoin ja pureskelin ajatuksiani näin. Meidän pitäisi keskittyä kehittämään itseämme varten. Yhdistämällä mitään ulkoista toivoa tai toissijaisia asioita tekoihimme johtaa vain pettymyksiin. Menestys pitää arvioida effortin määrällä. Miten teet työtä, ei tuloksella ulkoisten toiveiden mukaan. Tämän mietteen myötä aloitin pitkäjänteisen ja periksi antamattoman henkisen kurin. Kurin, jolla luin paljon kirjoja, miten hyödyntää omaa potentiaalia, ymmärtää yliajattelun juuret ja pitää elämä ja tunteet omassa kontrollissa. Kuri totta kai vei minut fyysisesti hallille treenaamaan omaa itseäni varten, jotta olen valmis tilanteeseen kuin tilanteeseen, mutta kuri nosti minut aamulla sängystä. Kuri sai minut tekemään asioita muista piittaamatta. Kuri sai minut ajattelemaan, etten tee tätä, jotta valmentajani tai pelaajakollegani näkisivät panokseni ja saisin arvostusta. Se auttoi pitämään tunteeni kontrollissa huonoissa hetkissä, kuin myös yltiöhyvissä. Muistan hetken, jolloin olin opiskellut itseäni ja treenannut tarkasti jo toista viikkoa, kun sain ensimmäisen testini. Suuressa hallissamme lounasta syötiin ylhäällä, josta näki areenan koripallokentän. Astelin kentälle pelipäivän jälkeen
jossa olin pelannut pienet minuutit omien ajatusteni kanssa. Olin kentällä aivan yksin, minä ja pallo. Areenalla en ollut yksin. Ylhäällä lounastamassa olivat kaikki joukkuekaverini, jotka olivat pelanneet isot minuutit eilen ja ottaneet ison voiton. Heidän kanssaan lounastivat valmennustiimimme ja muita faneja. Kävellessä korille kävin läpi ajatuksia, kuinka jos nyt heitän huonosti, kaikki näkevät ja tuomitsevat ja ajattelevat, että tämän takia tämä kiltti poika ei pelaa. Suuressa osassa olleet kuri sekä tunnetasapaino ottivat hallinnan hetken puristelun jälkeen. Luotin omaan valmistautumiseen. Ulkoisten asioiden ja muiden mielipiteiden merkitys hävisi, kun pohdin tunnereaktioni läpi. Ainoa asia, mihin itse pystyn vaikuttamaan, on oma suoritukseni ja kuinka hyvin sen teen. Rentoutin lihakseni. Luotin lihasmuistiini. Otin ensimmäisen helpon harjoitusheittoni ja heittoni meni ohi. Oudun vakavasti hain palloni pidemmältä ja tunsin, kuinka hyvä olo siitä tuli, kun koin epäonnistumisen. Sain mahdollisuuden kivuta kuopasta ylös. Tässä hetkessä koin taas yhden käännekohdan elämässäni. Opin siinä hetkessä nauttimaan myös epäonnistumisesta. Aloin näkemään irvistyttävän ärsyttävien mietelauseiden taakse. Kuinka epäonnistumisesta pitää oppia. Nyt sen näin ja koin. Kun osasin päästää irti pelottavasta epäonnistumisesta, loppuharjoitukseni tarkkailevien silmien alla meni kuin rasvatulla liukumäellä. Olin niin tilanteen tasalla, että unohduin siihen hetkeen ja koin elämäni parhaimman treenisession. Oloni oli rento. Heitot tuntuivat luontavilta. Kroppani toteutti lihasmuistin mukaista liikettä. Nopeus oli kova ja vastasi aivojeni käskyä. Olin flow-tilassa. Tila, jota kaikki urheilijat janoavat. Yleensä tilanteessa, jossa pitää yrittää enemmän, ammumme itseämme nilkkaan yrittämällä enemmän. Lihakset eivät tottele, heitto tuntuu kulmikkaalta. Sen sijaan, kun lopetin yrittämisen ja luotin itseeni ja omaan osaamiseen, pitkään harjoittamaan työhöni ja lopetin epäonnistumisesta murehtimisen, löysin uuden itseni. Ensinnäkin, suuntamuutokseen alkaa teoilla, ei puheella. Teot alkaa motivaatiolla, mutta jatkuu kurilla. Siinä on yksi ehkä tunteikkaammista päiväkirjamerkinnöistä, mitä mä olen elämäni aikana itse ikinä kirjoittanut. Ja siihen meni todella paljon tunnetta, että sain ne alas. Mä ehdottomasti suosittelen jokaista, ensin kun mennään noihin kysymyksiin. Mä suosittelen jokaista kuuntelijaa kirjoittamaan päiväkirjaa. Siinä on yksi asia, jota mä vihasin, ja viha on edelleenkin suuri sana, mä sanon tätä kaikille. Viha on tosi suuri sana, mutta mä vihasin kirjoittaa. Mä vihasin koulua, mä vihasin kirjoittaa. Se on tosi pitkäjänteistä, tuntuu, että siitä ei oikein saa mitään. Ja sitten varsinkin päiväkirjan kirjoittaminen tuntuu, että se on tosi semmoinen, se nähdään tosi semmoisena, miten sen sanoisi, nörttinä. Kuka kirjoittaa päiväkirjaa? Kenellä on päiväkirja? Se oli 90-luvulla, oli jollain 90-luvun leffoissa jollain teinitytöillä oli päiväkirja. Ja silleen semmoisessa yhteisössä mä oon kasvanut, jossa ajateltiin näin. Ja sitten siksi se tuntui itsellekin semmoinen, että miksi mä ikinä kirjoittaisin päiväkirjaa. Et mulla on kaikki ihan hyvin. Ja sen jälkeen, kun mä oon alkanut kirjoittaa nyt päiväkirjaa, en mä sitä päivittäin kirjoita. Mä kirjoitan silloin, kun mulla on aikaa. Mä kirjoitan silloin, kun tuntuu hyvältä. Mä kirjoitan silloin, kun tuntuu pahalta. Mä kirjoitan silloin, kun ei tunnu miltään. Mutta mä suosittelen kirjoittaa sitä, koska siinä
mä olen löytänyt niin paljon positiivisia asioita siitä ja positiivisia puolia. Esimerkiksi se, että jos sä millään tavalla yrität pitää sun tunteet tasapainossa, niin että sä et ole yltiö onnellinen ja tipahda sieltä alas, kun sulla menee hyvin. Tai et sä ole yltiö surullinen ja odota vaan sitä seuraavaa onnistumista silloin, kun menee huonosti. Niin mä oon kokenut, että mä oon saanut päiväkirjan avulla tosi paljon apua siihen. Totta kai mun pitää muistuttaa, että mihinkään tasapainoon ja kehittymiseen ei ole mitään quick fixia, ei ole mitään get rich quick skeemaa, vaan kaikki tarvitsee työtä ja paljon asennoitumista, mutta mä uskon, että päiväkirjasta voi olla sulle apua. Ihan vaan elämän tasapainon ja elämän prosessoinnin kannalta. Mennään kysymyksiin, mitä mä itse analysoin. Miten mä itse analysoin tota mun päiväkirjamerkintää. Miksi mun oli vaikea myöntää, että mun harjoittelu ei ollut oikeasti kehittävää? Mun oli vaikea myöntää, että mun harjoittelu ei ollut kehittävää, koska mun ego ei ottanut vastuuta. Mun ego ei ottanut vastuuta siitä, että mä oon tehnyt pitkään duunia ja mä en ole päässyt mihinkään. Niin eihän mä voi sitä itselleni myöntää, että se on mun syy, vaan mun piti löytää joku muu syy. Mun piti löytää joku tekosyy. Mun piti aina syyttää jotain ihmistä tai asiaa. Joku on mua parempi, koska joku pelaa mua enemmän, koska valmentajat ja nää. Mä aina löysin jotain, jota syyttää. Ja sen takia mulla oli helppo olla sillä omalla mukavuusalueella, koska mulla oli aina se tekosyy. Ja mun ego ei ottanut vastuuta siitä, että mä en oikeasti ollut läsnä siellä kentällä, kun mä harjoittelen. Sen takia mun harjoittelu ei ollut kehittävää, koska A, mä en ollut läsnä, mä en tehnyt sitä johdonmukaisesti, ja B, mun ego ei ottanut vastuuta siitä, että tää on totta. Ja se ego piti mua paikallaan ja pitää ihan varmasti myös suakin paikallaan joissain asioissa. Eli jos sä haluat kehittyä jossain, niin ota vastuu siitä. Ota vastuu siitä, että se on sun syy. Ota vastuu siitä, että se kaikki lähtee susta itsestäsi. Ja jos sä vaan haluat pysyä siinä mukavuusalueella, niin sä voit pysyä siinä mukavuusalueella. Sä voit elää mukavaa elämää. Mutta sun pitää myös ottaa vastuu ja hyväksyä se, että sä et myöskään kehity. Sä et myöskään mene eteenpäin. Ja kuten mä lopussa sanoin, jos mikään ei muutu, niin mikään ei muutu. Niin se käy kyllä tähänkin. Mitä mä ennen näin itseluottamuksen irrallisena harjoittelusta? Mä ennen näin, että se itseluottamus tuli. Silloin mä en tajunnut sitä, että mä saan sillä valmistautumisella itseluottamusta, vaan mä nimenomaan siis näin sen irrallisena semmoisena, että nyt mun pitää saada itseluottamusta, niin mä hakkaan pari kertaa mun rintaa ja muistan itseäni, että noniin, että nyt mun pitää nostaa nokkaa ylös ja näyttää, että mä oon se äijä. Mutta sillä ei ollut mitään takeita. Se oli niin irrallinen kaksi asiaa. Että ei mun tarvii käydä hallilla. Ei mun tarvii ollenkaan reenata. Mun pitää vaan olla itse varmempi. Ja musta tuntuu, että mitään pois ottamatta, mutta siis musta tuntuu, että moni valmentaja, mä kuulen vieläkin niin kuin sanovan, myös ulkomailla, ammattilaispiireissäkin, että niin kuin luota ittees. Mutta se merkitsee, että kelle sä sen sanot. Että sanoksa sen pelaajalle, joka ei ikinä käy harjoittelemassa.
tai ei näe sitä merkittävyyttä siinä, että käydään harjoittelemassa. Et jos sä sanot se ihmiselle, joka ei harjoittele, tai varsinkin nuorelle, joka ei harjoittele, ja sanot vaan, että oo vaan niin kuin luota siihen omaan heittoon, niin se ei kehitä sitä pelaajaa millään tavalla. Hyvä, jos se saa sen pelaaja heittää itse varmemmin ja heittää seuraavassa pelissä 2 kolkkia sulle enemmän. Tai sinä itse heität 2 kolkkia enemmän sen takia, niin hyvä juttu. Mutta edelleenkin, jos sä et haasta ittees ja sä pysyt siihen mukavuusalueella, että sä pääset tällä jollain quick fixillä, sä pääset jollain niin kuin yhdellä, mikä se nyt olisi, mikä se sana on, get rich quick, mikä se nyt on, mikään yksi nopea vinkki, että jos se auttaa, niin ei ole sellaista, vaan tämä on kaikki pidemmän työn tulos. Mutta niin mä näin irrallisena, ja se mua harmittaa juuri, että monesti sitä kuulee, että luota ittees. Joo, mutta tee sun työ ja sit luota ittees. Luota siihen valmistautumiseen. Ja se on juuri se yksi asia tuossa, mitä mä aikaisemmin päiväkirjamerkinnässä mainitsin, että valmistautuminen luo itseluottamusta, niin se muutti kaiken sen takia, koska mä tajusin sen. Mä tajusin tämän asian. Että se ei vaan lähde siitä tästä tai se ei lähde siitä, että pitää olla itse varmemmin pelaaja, koska mä en tiennyt, että miten. Niin mä haastan sua taas, että ajattele niissä hetkissä, kun sä haluat kehittää itseäsi, sä haluat valmistautua johonkin, sä haluat olla itse varmempi ihminen. Ihan sama missä tilanteessa, sosiaalisissa tilanteissa, sulla on puhe, sulla on joku kokous, sun pitää joku kokous. Sä oot menossa kouluun, ylipäätänsä vaikka ihan arjessa vaan. Niin tee sun työ. Ja totta kai sosiaalisissa tilanteissa se valmistautuminen on sitä, että sä löydät itsesi ensin. Sä tutkit itseäsi ja sä valmistaudut niin, koska kuka voi ymmärtää sua, jos sä et itsekään ymmärrä ittees. Niin sä valmistaudut niihin niin, että sä itse teet sen työn siihen alle. Totta kai puheissa ja kokouksissa sulla on materiaalia, millä sä valmistaudut, mutta sä valmistaudut niin, että sä teet sen työn. Sä valmistaudut tilanteisiin, mitä saattaa tulla, kysymyksiä, joita saattaa tulla. Sä kritisoit itseesi ja vastaat niihin kysymyksiin. Sitten sä voit luottaa siihen. Sitten sä voit luottaa itseesi. Että sun ei tarvii nostaa omaa leukaa jotenkin manuaalisesti, vaan sun on helppo automaattisesti nostaa se, koska sä oot jo tehnyt sen työn. Ja nojaudu siihen taustatyöhön, mitä sä oot tehnyt. Älä pohjata sitä semmoiseen uskotteluun, että joo, että mä oon itse varma. Sitten mennään tuohon identiteettiin, että miten valmentajat ja muut ihmiset muokkasi mun identiteettiä, että miten mä näin itseni. Ja no, mä näin itseni pehmeänä, koska mulle se aina sanottiin. Mä oon pehmeä. Ja siitä tuli semmoinen mun identiteetti. Että sit kun tuli joku epäonnistuminen, että mä kynistyin, mä kaaduin tai olin vaan pehmeä tilanteessa, niin mä heti menin sit sen tekosyyn taakse, sen mun identiteetin taakse, että joo, että tää on minä. Että kaikki muutkin näkee sen. Mua kutsutaan pehmeäksi, mä oon pehmeä. Ja tää on just se, että me annetaan itsellemme liian helposti se leima. Että mulla on tosi huono matikkapää. Tai että mä oon pehmeä. Joo. Koska niin on aina ennenkin sanottu mulle. Että joo, mä oon vaan tosi huono siinä. Ja me annetaan itsellemme liian herkästi tää leima. Ja just tääkin, että mä annoin valmentajien ja muiden pelaajien ja katsojien päästä mun pään sisään
ja antaa mulle se leima, se identiteetti, jonka mä itse omaksuin sitten, että mä olen tää. Me tehdään se liian helposti. Ja ne on tekosyitä, koska sun on helppo mennä sen leiman taakse, koska siellä takana on helppo olla mukavuusalueella. Sun ei tarvitse tehdä mitään. Sulla on vaan se leima. Joo, mä oon pehmeä. Että mä oon vähän pehmeä. Kyllä mä yritän asialle jotain, mutta et sä oikeasti tee mitään. Ja mä puhun nyt ihan kokemuksesta, että en mä tehnyt asialle mitään. Mä ajattelin vaan, että mun pitää olla itsevarmempi. Mun pitää olla vahvempi. Miten? Tästä puhutaan. Tämän takia mulla on podcasti. Mä haluan tuoda tämän asian esille, koska näistä asioista puhutaan ihan helvetin vähän. Että miten puhua vaikka nuoremmalle pelaajalle, jolla on samanlaisia ongelmia kuin minä. Tämä mun podcasti on nuorelle minulle tai tämänhetkiselle minulle. Mitä tapahtuu, kun mä hyväksyin, että mä oon muutakin kuin vaan tää rooli, tää mun identiteetti, niin mä sain vapauden. Mä sain vapauden tutkia itseäni ja mä löysin sen, että mun ei tarvii mennä sen leiman taakse. Että mun ei tarvii, mä en ole se, mitä muut musta sanoo. Mä oon just se, kuka mä itse päätän päivittäin olla. Ja mitä valintoja mä teen arjessa. Niin se vapautti mut löytämään oman itseni. Että hetkinen, että mitä jos mä en ookaan pehmeä? Mitä jos noi on vaan sanonut mulle? Niin sit tapahtui se, että wow, että mä oon paljon muutakin. Että en mä ois pehmeä, mä en oo vaan reenannut. Niin mitä tapahtui, niin oli tää. Mä hyväksyin, mä tajusin sen, että en mä oo reenannut. Että mä oon vaan antanut sen ulkoisen puheen olla se, mihin mä uskon. Ja no ehkä mä voisin haastaa sua ajatteleen, että onko sun nykyinen identiteetti sellainen, joka sä niinku itse haluat tai koet, että sä oot oikeasti, vai onko se semmoinen, jota sä vaan kannat mukanas? Ja tai oot oppinut vaikka siihen, että mitä muut sanoo. Että onko se vaan huono matikkapää? Miten kurin ja itsehillinen rakentaminen oli tärkeämpää kuin pelkkä harjoittelu? Harjoittelu, no tähän tulee tämä sama, että harjoittelu toimii just semmosena, että sun on helppo mennä sinne motivaatiolla harjoittelee. Hakkaan päätä seinään 4 tuntia. Mutta mitä siitä tapahtuu, kun sä oot treenannut viikon putkeen ja sit tuleekin epäonnistuminen? No mitäs sitten? Sä oot harjoitellut, sulla ei mitään kuria, sulla ei mitään semmoista itsehillintää. Ja sit kun tapahtuu se epäonnistumisen viikon reenin jälkeen, pelkän harjoittelun jälkeen, niin mä näen tätä useasti. Mä kuulen tätä vieläkin. Siis niin kuin tällä kaudella mä oon kuullut sitä viimeisen muutaman kuukauden aikana, että niin kuin pelaajat, nuoretkin pelaajat, miksei vanhemmatkin, käy heittämässä. Ja mä uskon, että tää on siis ihan urheilupiireissä, että miksi tehdään ekstra harjoitusta, miksi tehdään ekstra juttuja itse, on se, että monesti valmistaudutaan siihen seuraavaan peliin. Mutta sitten omaan rutiiniin ei kuulu sitä, että käydään harjoittelemassa. Ja tämä, että kun harjoitellaan vaan sitä seuraavaa peliä varten, niin sitten sä harjoittelet, että sä käyt vetää ihan hemmetisti heittoja. Sitten tulee peli ja sä pelaat huonosti, sulle ei mene heitot sisään. Niin sit se loppuu, se tyssää, se kuolee, se sun harjoittelu, se sun valmistautuminen. Et se seuraavalla viikolla meekään sit enää, sä oot silleen, joo, ei sit tullut mitään apua. Mä reenasin viikon, mä reenasin kuukauden, ei sit tullut mitään. Niin en mä käy enää uudestaan. Ja tässä mulla tulee esimerkki. Me oltiin Romaniassa Topias Palmin kanssa. Pelattiin samassa joukkueessa. Ja
Mä sanoin Topiakselle pelin jälkeen, jossa mä olin pelannut hyvin. Mä sanoin Topiakselle, että ei vitsi, että muistat, että näit sä mun snapin, että mitä mä söin ennen matsia? Se oli vaan joo, että se perhepizza. Mä oot joo, että näköjään pitää vetää ennen joka peliä perhepizza. Ja älkää kysykö mun ruokavaliosta, mutta siis silloin oli vähän erilainen. Mut joo, että mun pitää näköjään ennen joka peliä vetää perhepizza, jos mä vedän tällaisia matseja. Ja sitten Topias sanoi mulle siinä hetkessä, Topias ei edes tiedä kuinka paljon se on vaikuttanut mun elämään. Mun pitää saada sitä tänne podcastiin juttelee joku päivä, mutta sitten se sanoi mulle näin, että etkö hän saa pelannut myöskin paskan pelin pizzan jälkeen. Ja mä hetken siinä väitin vastaan, mutta sitten kun mä menin himaan mä mietin sit heti istahdin sohvalle, tyyliin katselin jotain Netflixiä. Ja sitten mä rupesin miettimään, että ei vitsi, että siis se on kyllä ihan totta, että miten mäkin on ollut noin jotenkin, mä nyt sanon hipsuissa, että taikauskonen siihen, että se on muuten ihan totta, että me uskotaan liian herkästi tommosiin juttuihin, että toi taikauskoihin, että ei vitsi, että mä tein nyt näin, niin meni peli hyvin, mutta ihan varmasti sulla on mennyt peli huonosti, kun sä oot tehnyt sen saman jutun. Niin tää on se, mistä tulee se kuri. Että ole kurinalainen siinä, että sä jatkat sitä sun hyvää duunia ja sä luotat siihen sun duuniin. Esimerkiksi tässä tilanteessa mä en pelannut hyvää peliä sen takia, mä vedin pizzan. Ei sillä ole mitään merkitystä, sillä ei ole mitään väliä siihen. Vaan sillä, että mulla sattu menee hyvin. Koska se ei ollut tasasta se mun hyvä peli. Se oli outlieri, se oli yksi hyvä peli yksi hyvä peli muiden tasaisten pelien tai ehkä vähän huonompien pelien joukossa. Niin tässä tullaan siihen, että jos sä teet sen pitkäjänteistä työtä, niin sä huomaat, että ei se lopputulos tuukkaa ole enää se tähtäimessä, että nyt sä haluat pelaa hyvän pelin seuraavassa pelissä viikon päästä, kuukauden päästä, ensi kaudella tai ei edes 5 kauden päästä. Vaan sä huomaat, että se lopputulos tulee siinä, että sä haluat kehittyä hyväksi kehittyjäksi. Ja sun kurista ja rutiineista tulee semmoinen asia, mistä saat voimaa. Tulee se, mistä saat elämää. Mistä saat se hyvän fiiliksen. Miten sun elämä pysyy tasapainossa. Okei. Miksi mä pelkäsin epäonnistumista ennen? Ja totta kai koripallossahan sitä pelataan. Mä pelkäsin sitä semmoisena niin just sitä, että jos mä heitän ohi, niin joku näkee. Tai että mä itse näen, että mä en ole hyvä pelaaja. Tai peleissä, että jos mä heitän ohi, niin sit just se, että okei, no nyt mä oon niin... Mä pelkäsin sitä, koska mulla ei ollut sitä varmuutta siihen, että mä oon tehnyt duunia, koska jos mä heitän ohi, niin jo, että mun statseissa näkyy, mun statistiikassa näkyy, että mä heitin yhtään kolkkia sisään ja heitin 10 heittoa. Et siis se oli niin vahvasti, mä mietin, että mitä muut näkee. Et se oli se mun epäonnistumisen niin kun iso juttu, että nyt ne näkee, että mä en olekaan hyvä. Et nyt mä vaan todistan, että mä en ole hyvä. Ja tää todistelu oli se isoin syy, minkä takia mä pelkäsin sitä. Ja sit kun osas päästä jotenkin siitä irti, että ei sillä ole mitään väliä, mitä joku musta ajattelee. Et kyllähän mäkin ajattelen koko ajan ihmisistä ja tätä ja ihmisreaktiot. Ihan normaalisti me ajatellaan muista hyvää ja pahaa, ei siinä ole mitään väärää. Mutta se, että ketä varten mä elän täällä. Et mä elän omaa itseni varten, en mä elä ketään varten, joka nyt sanoo, että nyt oli huono peli mulla. No, se on sun mielipide. Ja siis jotenkin se, että mä pelkäsin just sitä, että tai kun mä en osannut, mulla oli joku mielipide koko ajan. Mulla oli mielipide. Meillä kaikilla on mielipide koko ajan siitä, että mikä on hyvää ja mikä on huonoa. Et sullakin on hyvä, kun sä heräät aamulla, niin sulla on heti mielipide siitä, että onko ulkona hyvä sää vai huono sää.
Mutta ulkona on sää joka tapauksessa. Olit sä sitä mieltä, että siellä on se on hyvä sää, vai olit sä sitä mieltä, että se on huono sää? Mutta se on sää joka tapauksessa. Ja tässä mennään siihen, että minkä takia mä oikeasti pelkäsin epäonnistumista, oli se, että mulla oli hirveä mielipide siitä, mikä oli hyvä ja huono. Et mä en tajunnut sitä, että kun mä meen peliin, ja näin mä ajattelen nykyään, kun mä meen peliin, meillä on illalla matsi, mä tiedän sen, että ihan sama mitä mieltä mä siitä oon, että pelaanko mä hyvän peli vai huonon peli, onko tilanteet hyviä tai huonoja, niin se peli tapahtuu joka tapauksessa. Tapahtui mitä tapahtui, olin mä ihan sama mitä mieltä mä niistä tilanteista oon, niin se peli tapahtuu joka tapauksessa. Ja ne on aika vahvasti omissa käsissä se, miten sä asennoidut niihin tilanteisiin. Et jos sä heität ohi, niin siihen tulee niin monta asiaa sit kumminkin, että oliko se oikeasti hyvä heitto, menikö se sisään, niin ei sillä mitään väliä, mä en puhu siitä tuloksesta, mutta oliko se hyvä heitto. Ja sun arjessa ihan sama juttu, että sä voit rinnastaa tämän heiton nyt vaikka ihan siihen, että sä meet ulos ja annat oman panoksesi töissä. Onko se hyvä vai huono? Siis siinäkin on joku tulos. Okei, tuotatko sä tulosta? Okei, mutta se, että jos sä rehellisesti annat itsestäsi kaiken, niin sen pitäisi olla tarpeeksi. Ja rehellisesti mä tarkoitan sitä, että jos sun 30% jonain päivänä on sun täysiä, niin oo rehellinen itsellesi. Että älä anna 30% ja sit oo silleen, että joo, että tää oli tänään kyllä täysiä. Mutta jos sulla on oikeasti semmoinen fiili, jos sä voit rehellisesti pistää pään illalla tyynyyn ja sanoa, että tänään täysiä ja silti epäonnistuit, niin sä voit olla tyytyväinen siihen. Sä voit olla, sit sä pysyt tasapainossa paljon helpommin, kun sä oot tyytyväinen siihen, mitä sä oot tehnyt. Sä oot kerännyt pieniä voittoja. Ja tää oli nyt ehkä pitkän jaarittelun kautta se, että minkä takia mä pelkäsin epäonnistumisia. Ja kun mä koin epäonnistumisia silloin, niin se oli just se, että mä vajouduin itse semmoisiin koloihin. Että kun oli se huono aamu, niin sit oli huono päivä. Kun oli pari epäonnistumista, niin mä reagoin siihen niin, että nyt tää peli on epäonnistunut. Että se oli siinä. Mä annoin sen leima heti. Että mä oon epäonnistunut. Ja mulla oli sen takia nuorempana oli tosi vaikea pienemmässä skaalassa kääntää hyviä pelejä paremmiksi sit loppupeleissä, jos puhutaan rehellisesti tuloksesta. Koska mä vajosin siihen huonoon fiilikseen. Ja sitten isommassa skaalassa mulla oli vaikea kääntää, jos mun pelit alkoi menee huonosti, niin mulla oli vaikea kääntää huono pelit, huono kausi paremmaksi. Ja tästä nyt löytyy ihan statistiikkaa, ja tästä ollaan puhuttu muutama ystävän kanssa, että mun kaudet oli semmosia aina, että mä saatoin aloittaa hyvin, mutta sitten se meni niinku aika nopeasti, tuloksellisesti taas. Mä puhun rehellisistä tuloksista nyt. Tulokset meni nolliin. Ja mä en puhu effortista ollenkaan, koska mulla ei ollut tällaista ajattelumallia silloin, että mä olisin sitä mun efforttiani tarkkaillut. Mutta nykyään se on ihan eri juttu, koska mä en edes seuraa sitä mun tulosta. Totta kai mulla on tavoitteet, tietynlaiset tavoitteet ja goalit, mihin niin kuin kaikki urheilijat totta kai haluaa. Mutta se ei ole mun mittari, millä mä mittaan mun onnistumista ja menestymistä, vaan mä mittaan nykyään sitä menestymistä paljon paremmin silleen, että kuinka paljon mä oon oikeasti ollut läsnä niissä hetkissä ja onko mä oikeasti antanut kaikkeni. Koska siinä tapauksessa, jos sä oot oikeasti antanut rehellisesti kaikkesi, pistät pään tyynyyn joka ilta ja voit sanoa, että oot ollut kurinalainen, oot tehnyt kaikkes rehellisesti, kehittävästi, oma ammattiin varten, niin miksi sitten ressaa? Miksi sitten ressaa yhtään mistään, jos sä oot antanut kaikkesi? Jos sä et ois antanut kaikkea, sit sulla on kyllä ihan syykin miettiä.
Ja mä haluan sanoa, että epäonnistuminen ei ole merkki sun heikkoudesta, vaan se on siitä merkki, että sä oot aloittanut prosessin ja sun pitää se prosessi käydä sun oman pään sisällä ja kukaan muu ei sitä voi sun vuoksi käydä. Eli sun pitää mennä sinne epämukavuusalueelle ja nähdä se epäonnistuminen ja haasteet mieluummin mahdollisuutena. Esimerkiksi vaikka pysyä tyynenä. Esimerkiksi vaikka liikenteessä. Pysyä tyynenä, se on sun haaste, joka tulee vastaan, kun joku leikkaa sun eteen. Se on haaste joo, mutta sä voit nähdä sen mahdollisuutena. Se on mahdollisuus, että okei, nyt mulla on mahdollisuus katsoa, että pystyykö mä hoitamaan tämän tilanteen ilman, että mä suutun. Totta kai meidän ihmisten reaktio on heti se, että mikä äijä. Vähän tööttiä ja keskisormea. Mutta pystytkö sä kääntämään sen tilanteen niin, että okei, rauhoitu, 2 askelta taaksepäin. Mitä jos toi ei nähnyt mua? Mitä jos se on vaan tyhmä ihminen, joka halusi leikkaa tohon? Mitäs sitten? Onks sun mielestä paras tapa heti niinku kostaa? Et mitä jos sä astut tilanteen päälle ja oot tekemättä mitään, niin eikö se ole paras tapa kostaa? Ja sä voisit ehkä liikenteessä, jos mä voisin haastaa sua, niin voit liikenteessä haastaa itseäsi tekemään näin, jos tulee tilanteita, missä joudut tällaisiin tilanteisiin. Ja siinä oli nyt mun ehkä tärkeimmät kysymykset, mitä mä valikoin tuolta. Ja siinä tuli paljon infoa, paljon omia oivalluksia, mutta ehkä tärkeimpänä tuli se mun oma tarina, jonka mä oon pitkään halunnut kertoa. Kiva, kun kuuntelit mun tarinan ja oivallukset ja päiväkirjamerkinnät loppuun asti. Mut löytää Instagramista HopkinsJR ja podcastin tili on molemmat puolet. Ota homma seurantaan, niin pysyt ajan tasalla, etkä missaa jaksoja ja muita uutisia, joita on tulossa. Nähdään seuraavassa jaksossa.